Ollaan nyt kiilo päällä. Auto jouduttiin tuomaan parkkiin tähän tommonen pikkuinen. Mitä mikään parkkipaikkaa, mutta tämmönen meni auto. Muitakin autoja tuossa oli, mutta toi iso parkkipaikka on ihan täynnä ja autoja on tuossa tien varret täysin. Käydään tuosta Luulammen suuntaan. Tuo turistipolkua hetken matkaa ja sitten otetaan suunta sinne. Käydään katsomassa hienoja kuruja. Tässä on tässä parkkipaikka vallattu osittain rakennustarvikkeilla. Mikä juttu tää on? Eikö nääkin olisi voinut vähän tiivistää näitä? Mahtunut vähän enemmän autoja. Tää on vähän ripoteltu sinne tänne. Päättäisiin nyt onnes tätä porttia kohti. Tästä vaan hikoo. Voi nyt tuo rinkan painoa 10,5 kiloa. Tämä on semmoinen perus päiväretkivaruste. Kompasisuunta tuolta poroaidolta. Aika hieno tässä. Tässä on jyrkkä.
kuivunut tuo jotenkin.